Olen koulutukseltani terveystieteiden maisteri. Tutkinnon ekassa osassa eli kandivaiheessa pääaineena mulla oli terveysliikunta ja toisessa osassa oli maisterivaiheessa liikunta- ja urheilulääketiede. Sivuaineena mulla oli urheiluravitsemus. Koulutus on antanut hyvät valmiudet terveyttä edistävän liikunnan suunnitteluun erilaisille kohderyhmille ja urheiluravitsemuksen opintojen myötä osaan ohjata erilaisia liikkujia ja urheilijoita terveyttä ja liikuntaa tukevia ravitsemustottumusten pariin. Tällä hetkellä mä täydennän osaamistani opiskelemalla liikuntaneuvojaksi Paravan urheiluopistossa. Liikunnan ohjaajana pyrin olemaan kannustava, johdonmukainen, reilu, huomioon ottava ja sopivasti vaativa. Pyrin siihen, että jokainen kokisi onnistuneensa siellä harjoituksessa ainakin jollakin osa-alueella. Ja mulle on myös tosi tärkeää, että jokainen kokee olevansa tervetullut sinne harjoituksiin. Ohjauksessa pyrin vahvasti siihen, että jokaisella on siellä harjoituksessa hyvä fiilis. Liikunnalla on tosi iso rooli elämässäni. Mä löysin liikunnan kunnolla teini-iässä ja oikeastaan siitä asti se on ollut sellainen iso voimavara, joka auttaa haasteiden yli ja tarjoaa sellaisia onnistumisen kokemuksia. Liikunnasta on tullut itselle elämäntapa ja yksi merkittävimpiä hyvinvoinnin tekijöitä. Liikun aktiivisesti useamman kerran viikossa voimaharjoittelun merkeissä. Harjoittelen jollakin tasolla tavoitteellisesti, mutta kuitenkin omaksi iloksi. Ja voimaharjoittelua olen harrastanut oikeastaan koko aikuisen ajan. Lisäksi mä huolehdin kestävyyskunnosta ihan kävelyn ja kesällä varsinkin juoksun merkeissä. Ja näiden ohella pyrin huolehtimaan siitä, että arjessa olisi mahdollisimman paljon hyötyliikuntaa. Mä oon aina ollut innokas kokeilemaan uusia lajeja ja varsinkin sellainen hyvässä hengessä tapahtuva liikkuminen esimerkiksi pallopelien merkeissä on aina ollut hauskaa. Vaikka mä liikun tällä hetkellä pitkälti yksin, niin musta löytyy sellainen vahva ryhmäliikkujan ja joukkuepelaajan identiteetti.